Hakkarissa saatiin naisten ykkössarjan karsinat käyntiin. Lempovolley aloitti melko komeasti. 3-0 voitto. Jani Huurne, tänään toimi peli aika hyvin. Kyllä se toimi tänään hyvin ja lähti sieltä niin perinteistä syöttövastaanotto pelaamisesta, että se vietiin kyllä niin kuin meidän piikkiin ilman tilastojakin tuosta, että ihan muutamaa hetkeä lukuun ottamatta syötettiin tosi rohkeasti ja oma vastaanotto pysyi taas kasassa ja päästiin siitä pelaamaan monipuolista hyökkäyspeliä ja kyllä ilme ja semmoinen työmoraali oli tänään kohdalla. Ilana Hutko tänään Lempon paras pelaaja, mikä oli fiilis kentällä tänään? Ihan huippu, ei ole varmaan ollut ainakaan omasta mielestä näin hyvää fiilistä vielä missään pelissä. Oli kyllä kiva olla siellä pelaajassa. Mikä teki fiiliksen niin hyvän sitten? No, en mä tiedä, ehkä meillä olisi sellainen kiva pieni tiivis porukka ja sitten, en tiedä. Kaikki pelaajat. Tessa miettii aamulla, että mitkä sukat se laittaa ja sillä oli Pokemon sukat, millä se on ennenkin saanut 3-0 voiton, niin ehkä siitä nekin sitten oli toi. No Riikka Vuoren tausta tänään aika mahtava syöttöpeli. Mistä toi loistava syöttö taas löytyi? No se on tällä kaudella tuntunut vähän olevan, että joko se toimii tai sitten se ei toimi. Ja tänään se nyt toimii. Et toivottavasti nyt loppukauden toimii kanssa. No miltä peli sun mielestä tänään vaikutti? No oli aika hyvä peli ja oli kiva pelata, niin tuntui, että oikeastaan kaikki toimii. No Jani, toimiko kaikki? No kyllä, niin kuin sanoin, että siinä oli muutamia semmoisia pelissä semmoisia notkahduskohtia, mitä täytyy tuossa vähän pureskella, että mitä niissä tapahtui. Toki meillä niin kuin tässä ajateltu kokoonpano muuttui vielä yön aikana ja varmaan tuli vähän senkin kautta sitten semmoisia kommunikaatiojuttuja muutamissa kohdissa, mutta niin kuin sanoin tuossa, että ilme oli tänään semmoinen voittamisen tahto, että ei päästetty kyllä kaveria, vaikka tuli iholle ja meni pinnalla parilla ohittekin, niin ei luovuttu. Että se on niin kuin semmoinen selkeä kehittyminen tapahtui siinä niin kuin noihin sydäntalven peleihin nähdä. No millainen sarjapaikka sitten varmistetaan siellä seuraavassa pelissä? No kyllähän me sinne laitetaan ne Pokemon-sukat jalkaan ja lähdetään 3-0 voittotaskussa kotiin.